Tuo tulee kiviä vai mitä? Tähän olisi varmaan tarvinnut. Tuo. Olis varmaan tarvinnut ton lumikelkan, mutta mennään nyt jalkaisin. Ja mä nyt ammun ihan vaan siksi, että mä näkisin jotain. Siinä on taas joku juttu, mikä tarvitsee avaimen. Täällä on mitään. Aha! Selän takaa tulee joku. Siltäkään pudonnut mitä. Tää musiikki on taas liian badass. No. No. Okei, ei mulla ole avainta. Hyvää päivää, ei mulla ole avainta siihen. Pääseks täältä nyt sitten pois enää? Pääsee hyvä. Vai pääseekö? Sen verran korkea lumiseinämä, että... Joo, riittää kyllä. Kyllä sä pääset. Pääset. Larausilla ei pysty sormenpäät, ei osu. Ei pääse. Ladataan sitten peli. Okei, ei ehkä noin kaukaa. Okei, eli ei mennä sinne vielä. Vaan meidän pitää löytää avain jostakin. Mitä todennäköisimmin täältä? Oho! Pikkasen osuin sivuun. Pikkusen vaan. Uusi yritys. Mistä mä olen aina tykännyt näistä Tomb Raider-kentissä on just se, että nää on pitkiä. Näissä saa ajatella. Tai ajatella, mutta en nyt tiedä, onko se kaikkein parhain osa tällä hetkellä meikäläisellä. Ei! Vittujen kevät! Mä täytyy ajoittaa toi hyppy jotenkin tosi hienosti. Koska mä tajusin, että me ei oo toisella puolella käyty ollenkaan. Sieltä löytyy todennäköisesti jotain. Nyt vähän hämää, mitä siellä sisällä on. Minne pitää sillä jeepillä mennä. Tai... lumikelkalla. Okei, tuolla ei oo siis käyty. Eiku ollaamas. Kyllähän mä olen tuolla käynyt. Kiipesin sinne itse. Eli... onks tässä sit mitään muuta vaihtoehtoa kuin mennä tolla jeepillä? Lumikelkalla. Jonnekin muualle kuin sinne alas, Lara! Ei ole yhtään hyvä tämä. En mä keksi mitään muuta paikkaa, missä mä voisin mennä. Kun sitä auta kun kiivetä taas toiselle puolelle ja kokeilla sitä. Hyppyä. Toivottavasti se ei ole oikeasti aika rajoitettu, koska... nyt ei maistuisi yhtään. Aika rajoitukset. Rauhea tuuli käy. Suoraan minun korva... siinä on pudonnut jotakin kivaa. Ruumis hävinnyt siitä. Jättänyt jälkeensä luuttia. Tallennan tähän väliin, ettei tarvitse kiivetä enää ylös. Tänään on jäänyt lisääkin luuttia. Mahtavaa. No, kokeillaan nyt sillä, että Käännetään tästä.
Joo. Kuka siellä ähki? Sitten mennään tänne. Otetaan tämä. No hei. Aha, täältä pääsee tänne. Mä arvasin, että täältä pääsee tänne. Eli me saatiin tämä. Tämä meidän mukana tänne. Siihenkin on jäänyt luutti. Jes. Kotka kuolee, kun se osuu mun kylkeen. Taas näe siinä mitään järkeä, miksi tää piti saada tänne. Koska täällähän on jo kaksi näitä. Mutta missä se... Lara, ylös sen. Noni. Ylös sen selästä. Missä se avain sitten on? Eikö tää jätkä on edelleen tässä vaan niinku maan sisässä? Täältä ei selvästikään löydä mitään. Ja tuosta on vain pudotus kuolemaan, jos muistan oikein, mutta voidaanhan me kokeilla. Noni. Että semmonen. Muistin oikein. Oli vaan pakko kokeilla. Yritetään uusiksi. Tällä pääsee tänne. Ja sitten tänne näin. Mutta kun ei meillä edelleenkään ole avainta. Jaha! Taas mukavaa. Taas jäänyt jonnekin Oblivious-paikkaan se avain. Niin joo, tässä vehkeessä on. Kamerakulma. Okei, eli sinne ei kannata varmaan mennä sillä sitten. Tällä vehkeellä ei kannata kauheasti turpoilla, koska siinä menettää enkka. Hei, jätetään tämä laite nyt tähän näin. Trikkeröidään noin lumipallot. Ei riittänyt. Tuo riitti. Tää musiikki alkaa. Sitten mennään tällä. Päästään paljon kivuttomammin. Siinä on se. Missä se toinen jätkä on siellä? Noni. No niin, sillä se avain oli! No perkele soiko. Mä selittää kaiken. Heti sujuu paljon paremmin, kun löytti avain. Jaa. Tarvitaan joutua jättää tämä laite tähän näin. Tää on edelleen niin badass biisi. Chef BG. Key. Noni, mitäs kivaa sieltä nyt tulee. Päästäis sitä ovesta. Aa, leopardi. Joka muuten tappaa meikäläisen. Ja semmonen turvallinen reitti. Tullaan täällä. Tällaisessa paikassa.
Mitä täällä sitten on? Ja mä en ton valoefektin takia näe tätä. Aha. Okei. Okay. No, selvä. Kiva. Mahtavaa. Loistavaa. Mä en saa tuota lumikelkkaa sinne kuitenkaan. Jaha! Jätänä. Aha. Granaatteja, lupaava. Jos tää tulee joku granaatin heittimen kanssa niskään, niin mie hajoon. Mutta loppuu empty slotit. Ja lisää. Niin sori, mä ammuskelen ympäriinsä tuon, että mä näen ton suuliakin ansiosta. Aha. Mä vitti käyttää niitä flareja, sieltä tulee tyyppi. Kakski. Okei. Okay. Ja kotka vielä. Hei! Ois niiden! Don't make a sandwich. If you know what I mean. Kuole nyt! Jos mulla ois granaatin heitin, niin sä kärsisit niin pahasti. Noni kotkaseni, ala sieltä nyt. Sieltänen uhanalainen laji. Tapan teet kaikki sukupuutto. Aha. No mitä kivaa sieltä nyt tulee? Miksi tällainen kuvakulma? Minä en pysty asemoitumaan nämä luutina mä luutin kanssa jos sinä. Nyt taas seiväilen koko ajan, ettei tarvi kokea kirvelevää tappion kalkkia. No sitten kiva, kun tuo yksi tyyppi koko ajan kirjautuu sisälle. Skypee, niin se näkyy tässä. Täällä on lisää tyyppejä. Sori, mä en jää tappelee teidän kanssa. Mä menen tästä alas. Nyt täällä on vettäkin. Jäisessä paikassa vettä. Okei. Mennään tänne. Ei musiikkia. Aha! Selvä. Mutta semmonen. No, eikä siinä sitten mitään muuta kuin... Siinä näköjään toinen vesipaikka. Mutta joo, tämä osa oli tällä kertaa tässä. En tiedä jatkuuko. Ehkä. En ties. Jos tää nauhoitti. Mutta tämä oli osa... Mikä tää pelinimi edes on? Peace out!